No vaikea se on, päästi hyvin kyllä peliin mukaan ja otti niinku hyvin latautunut ja siten niin aika kuin pelaajia sitten. Siitä hyvällä asettelä hyvin latautunut oltiin, mutta kyllä uraa helpotti siinä ekan puolen ja sitten lopussa niin HJK sai sen peli haltuunsa, että ne suht niin kuin helpon näköisesti ainakin tietysti hyvin tekivät maalin, mutta kun en niitä osaa, niin tulee niin nopeasti, että ei osaa sanoa tarkkaan mitä siinä tapahtui, niin en kommentoi muuten, kun näytti vaan, että uraa helposti tuli. Että siinä jotain siinä keskustassa määrittiin siinä vaiheessa. Sitten kun tuli se kolmas maali suht nopeasti tokan puolen alkuun, niin sitten se oli vähän sellaista kissa-hiirileikkiä. Toivo oli selkeästi parempi sitten kokonaisuudessaan kyllä tietysti. Miten näette? Joo, meille ehkä alku on ollut ihan yhtä hyvä kuin Puksilla ja itse asiassa näin jälkeenpäin voi ehkä sanoa, tai on helppoa sanoa, että ehkä se yksi maali siinä alussa niin herätti meidän pelaajat ja joskus on aina välillä vähän vaikea päästä käyntiin ja päästä liikkeelle ja se ei tietenkään koskaan hyvä, että noinkin aikaisin tulee maali vastaan ja mutta jos nyt ajattelee sitä, että mennään vuosi taaksepäin ja mietitään sitä, että mitä sen jälkeen olisi tapahtunut, niin nyt tapahtui ihan erilainen käänne sen suhteen, että viime vuonna olisi tullut jonkunnäköistä panikin poikasta ja mahdollista yliyrittämistä ja niin poispäin, niin kyllä me ollaan niin kuin joukkoja kasvanut niin kuin silleen, että vaikka me tehdään yksi maali, niin me tiedetään, että kun me jatketaan pelaamaan meidän sitä peliä, missä me ollaan parhaimmillaan ja pallo liikkuu ja miehet liikkuu, niin ne meidän paikat ja mahdollisuudet tulee ja niin siinä tavallaan niin kuin tänään kävi. Ja sen ekan kympin jälkeen me ruvettiin pikkuhiljaa niin kuin löytää oma peli ja sitten itse asiassa löydettiin vähän niin kuin niitä aukkoja, mistä me niin kuin päästään ja päästiin maalipaikoille ja saatiin onneksi tehty kaksi maalia ensimmäisellä puoliajalla. Yleisesti ottaen niin mä puhuin viimeksi Jaro-pelin jälkeen siitä, että se meidän pallollinen pelaaminen pitää parantua ja tänään se oli selkeästi parempaa kuin viimeksi ja sen takia niitä tilanteita tulikin tänään huomattavasti enemmän, että niitä olisi ehkä ollut pystynyt tekemään jonkun lisää vielä, mutta paljon hyviä suorituksia, paljon hyviä asioita keskikentän. Teemme Röpä, Rade, niin oli mun mielestä tänään oikein hyviä kaikki kolme. Pystyi tavallaan niin sillä omalla syöttöpelillään, niin me avattiin kyllä aika hyvin. Päästiin itse asiassa suoraan keskeltä aika useasti läpi. Sitten sekin tietysti johtaa siihen, että sitten ehkä löytyy laidasta tilaa, kun vastajoukko joutuu pakkaamaan aika keskelle. Ja seuraavassa vaiheessa sitten sekä Kanji että Alho sitten molemmat pysty sitten, tai heille löytyi sitten taas tilaa ja päästiin niin laitojen kautta. Et paljon hyviä suorituksia tänään ja tietysti ilosta ja hienoa nähdä se, että Kanji ensimmäisessä pelissä niin pienen alun semmoisen katselun tai
katselemisen jälkeen niin pääsi hyvin mukaan ja osoitti sen, että mitä me ehkä ollaan ajateltu, että hän olisikin. Ja toisena ilonaiheena tietysti se, että Alex Lehtinen pelaa tänään ensimmäisen liiga-ottelussa. Se on aina hienoa ja hyvä asia näin niin kuin jatkuvuuden kannalta. Teltain ja Rausalan kahdella kotivoitolla, miltä pelit on kahteen sinulle näyttänyt? No joo, ehkä me voitit tuonne tärkeimmän kohdan. Ringrid ja Robin oli vähän semmoinen, että peli saa sitten voittoa, mutta niin meillä on vielä hyvänsä. Ehkä pelin jälkeen oli semmoinen kriisi, että on aika peli, mutta ei sille. Sitten loppujen lopuksi kun laitetaan, että me saatiin ja Robin ilman paikkoja ja saatiin ne pisteet, että tänään sitten äsken tarkkeen päässä. Yksi aikainen maali oli meille vähän niin kuin läpsy naamalle, että herätyspojat, ja sitten me saatiin aika hyvin sitten homma toimia. Pallon liikkuu ja viet liikkuu, mutta se on loppujen lopuksi aika helppo liikkuu. Saatiin se toimia tänään, ja on maali, ja ei pitää pieniä. Se on aika kauheasti tehokkaasti, eikä saattu maali tänään sieltä. Se tai muuttuu liikkaudesta. Joo, mutta tämä sivulti sieltä, kun pääsen piikkiin. Tämä on semmoinen näytys. Näin se tarvitsee. Joo, jos se sattuu mekin vaan. Puhutaan ei varmaan myöskään ollut huono asia, että tullut niin hyvin tämä ennätys, joka tuli pisteiden Joo, mä itse asiassa kuulin siitä vasta joku pari päivää sitten ja on se tietysti osoitus jostain, että on asioita jossain määrin tehty hyvin, että jos meillä on mitä 22 peliä putkeen ilman tappia, että se taitaa olla kesäkuun 16. päivä viimeksi Hongalle omalla maalilla, niin hävittiin se 1-0. Ennätykset on tietysti tehty sitä varten, se on mun mielestä kunnia koko joukkoille ja kaikille, ketkä siinä on mukana ollut, että me ollaan semmoinen tehty. Jos ennen kaikki juttuvaa, niin päästään Tervioon.